Kohta otetaan puhelu sotahistorian dosentti Markku Salomaalle liittyen Venäjän osittaiseen liikekannallepanoon. Puhelimessa on Euroopan sotahistorian dosentti Markku Salomaa. Tervehdys. Päivää, päivää. Soitan sulle sen takia, että Putin tuossa eilen julisti osittaisen liikekannallepanon tuolla Venäjällä, niin lähdetään liikenteeseen siitä, että mitä Putin hyötyy tästä? Putinin armeija on joutunut sinne Ukrainan pelloille ja ei ole liikettä eteenpäin, ei taaksepäin. Kyliä on menetetty ja Ukraina on edennyt, saanut takaisin vallattua osan niistä alueista, mitkä sodan alkuvaiheessa menetti, ja Putinilta on maine mennyt, maalta on maine mennyt, Venäjän armeijalta on maine mennyt, ja jotakin pitää tehdä. Ilmeisesti on vaikeuksia ylläpitää vahvuuksia siellä rintamalla, ja tämä on nyt kyllä ihan viimeistä edeltävä toimi, että tämmöinen rajoitettukin liikekannallepano suoritetaan. Jos tehtäisiin täysi liikekannallepano, niin se tarkoittaisi Venäjän valtion pysähtymistä. Nyt kaiketi yritetään pitää jotain vielä liikkeessä. Minkä takia se täydellinen liikekannallepano olisi, tarkoittaisi Venäjän valtion pysähtymistä? Koska kaikki työikäiset miehet kutsuttaisiin palvelukseen ja jonkin verran naisiakin. Naisia on varsinkin sisäisissä turvallisuusjoukoissa ja turvallisuusjoukoissa vahvuus nousisi huomattavasti nykyisestä. Venäjän armeija ei mitenkään erityisesti loista vahvuudellaan tällä hetkelläkään. Että ne tiedot, mitä viime marraskuulta on The Military Balancea julkaisevalla IISS-tutkimuslaitoksella Lontoossa, niin kuvaavat, että varsin pienet voimat Venäjällä itse asiassa on suhteutettuna siihen, että miten suuri mielikuvitus maan presidentillä on. Okei, niin tämä on nyt lehtitietojen mukaan ainakin se Putinin liikekannallepanoa, tai siis tämä reservi, johon kohdistuu tämä liikekannallepano, niin se, siihen kuuluu noin 300 000 reserviläistä, niin paljonko se on siitä koko reservistä, mikä Putinilla on käytössä? Niin siis Venäjän asevoimien aktiivipalveluksessa oleva väki oli viime marraskuussa, jolloin IISS teki tämän viimeisimmän julkaisunsa, joka julkaistiin elokuussa, niin silloin Venäjän asevoimissa palveli 900 000, joista tosin oli maavoimissa vain 280 000. Varsin suuri osa reservistä ei ole sellaista, jota voisi niin kuin oikeasti kutsua reserviksi, ei ole kertausharjoitettu. Sellaista reserviä, jotka ovat suorittaneet varusmiespalveluksen viimeisen 5 vuoden sisällä, sellaista reserviä on kaikilla aselajeilla yhteensä 2 miljoonaa. Mutta sellaista määrää ei käytännössä kyllä saada riviin muuta kuin niin, että yhteiskunta sitten pysähtyy ihan kokonaan. Onko tässä Putinin siis nyt ihan oikeana tarkoituksena kerätä se 300 tonnia kasaan ja lähettää se sinne Ukrainaan? Vai onko tämä, mitä luulet, vai onko tämä joku tämmöinen kummallinen bluffi taas meneillään? Hyvä kysymys. Varmaan se on se optimi, johon pyrkivät, ja se on myöskin varmaan samalla se minimi, mutta liekö se sitten maksimi, mihinkä todella tähdätään? Kaiketi realiteetti on se, että he yrittävät saada nyt palvelukseen niin paljon 20-, 30-, 40-vuotiaita miehiä kuin vain pystyvät. Mutta ei se ole onnistunut heiltä tähän mennessä, enkä oikein usko, että se nytkään onnistuu. Ja jostain syystä Putin ei käytä siellä rintamalla enempää sisäisiä turvallisuusjoukkoja, eli sisäministeriön joukkoja, joita on sentään 554 000 sotilasta, joista siis kansalliskaarti on 340 000 sotilasta, niin jostain syystä Putin ei uskalla käyttää näitä joukkoja kaiken. Hän tuntee, että hän jää turvattomaksi, jos hän lähettää 340 000 kansalliskaartin sotilasta Ukrainan sotaan. Niin. Sen takia otetaan siviilimaailmasta, siviilielämästä, tuotantoelämästä ja
palveluista kaikkialta, mistä näitä reserviläisiä nyt sitten aletaan kutsumaan, niin otetaan niin palvelukseen. Mutta tässä nyt, kun Venäjällä alkoi jo mielenosoitukset, siellä 1400 ihmistä oli tänä aamuna pidätetty näiden mielenosoitusten seurauksena, niin nyt jos nämä levottomuudet tästä vaan lisääntyy, kuvitellaan näin, niin mitkä on Putinin vaihtoehdot siinä vaiheessa? No Putinin on käytettävä niitä sisäisiä turvallisuusjoukkoja, joita on siis se 554 000 sotilasta, kun lasketaan, siinä on sitten jo rajajoukotkin mukana, niin joutuvat käyttämään näitä tilanteen vakauttamiseen. Minä en jaksa mitenkään uskoa, että tällaiset lakot ja kapinat, kapinointi kaduilla mitenkään kaataisi federaation presidenttiä, että hän kaatuu, jos on kaatuakseen sisäpiirin kaatamana ja käytännössä siis armeijan kaatamana. Eli se oppositio varmaan hänelle löytyy asevoimien sisältä. Siellä on hyvin monenlaisia nuorempia generaaleita, generaalimajureita, jotka eivät varmaan ole kovin ihastuneita tästä PR:stä, mitä Venäjän asevoimat on Ukraina nyt saanut. Ja olisivat varmaan halukkaita jo tässä vaiheessa vaihtamaan presidenttiä, että kuinka he sen sitten tekevät, niin jää nähtäväksi. Mutta voiko tämä kansan luoma poliittinen paine, niin voiko se vaikuttaa näihin kenraaleihin? Voiko se edesauttaa sitä? No, joo, kyllä. Siis heidän motiivinsahan nimenomaan on sitten pelastaa ja puolustaa Venäjää ja Venäjän kansaa, jonka olemassaolon presidentti näillä ydinasepuheillaan on vaarantanut. Ne on todella siis riskaapeleita puheita. Niitä ei olisi pitänyt mennä möläyttelemään, koska sitten Länsiliitossa, Natossa ja Yhdysvalloissa ja muissa Yhdysvaltain liittolaismaissa, niin joudutaan valmistautumaan jo johonkin muuhunkin siihen, että sota saattaa todella laajeta. Tähän mennessä Yhdysvaltain ydinasevoimien, joka kuuluvat siis ilmavoimien kokoonpanoon, valmiusastetta ei ole nostettu. Eli vaikka Putin on vilautellut näitä ydinaseitaan tämän tästä useampia kertoja, niin Yhdysvallat ei ole ottanut niitä kovin todesta, että Yhdysvaltain ydinasejoukot ovat siinä rauhanajan valmiudessa. Päteekö tämä myös tähän viimeisimpään, eli nyt tähän käänteeseen, että tämä liikekannallepano on käynnissä? Ja sitten nythän kyllä, tässä yhteydessä myös... Tietääkseni ei ole nostettu Yhdysvaltain asevoimien valmiutta tämän takia. Okay. Tässä on odotettavissa semmoinen demonstraatio, joka voi olla, että tulee säikäyttämään eurooppalaisia, amerikkalaisia ja myöskin tietysti suomalaisiakin, että käytettävissä olevien tietojen valossa olen nähnyt satelliittikuvia. Venäjän ohjusjoukot valmistautuu sellaiseen ohjuskokeeseen Novaja Zemljan koealueella Pankovossa, yrittävät jälleen laukaista Burevestnik-ohjusta. Tähän mennessä kaikki Burevestnik-ohjuksen koelaukaisut ovat epäonnistuneet. Ja viimeisin koe, joka oli elokuun alkupuolella 2019, aiheutti säteilypäästön. Siis se on sellainen kokonaan toisen tyyppinen ydinohjus, mitä aiemmat, siis siinä on käyttömoottorina on ydinreaktori. Se laukaistaan liikkeelle tavallisella rakettimoottorilla, siinä on nestemäistä polttoainetta, ja sen jälkeen käynnistyy se ydinreaktori, ja sen ohjuksen kantomatka on periaatteessa rajaton. Se voi kiertää vaikka useamman kertaa maapallon ympäri teoriassa, mutta viimeksi kun tätä kokeiltiin Severodvinskissä silloin 9. päivä elokuuta 2019, niin se räjähti heti laukaisun yhteydessä, ja 5 Rosatomin tiedemieheksi kutsuttua asiantuntijaa kuoli. Ja siitä tuli sitten sellainen päästö, joka mitattiin muistaakseni täällä Suomessakin saakka. Tuulet kävi tänne suuntaan. No, Venäjä on nyt sulkenut tämän merialueen siinä
Novajazemljan edustalla muodostanut sinne tämmöisen Notam-alueen, eli jossa ei mitään meriliikennettä sallita, ja siellä on odottamassa parhaillaan Venäjän laivaston semmoinen koealus Severomorput, joka on aina paikalla, kun tehdään näitä kokeita. Siinä ohjuksessa tuskin tulee olemaan järkeä lainkaan, siis räjähtävää taistelukärkeä, mutta sen moottorina on siis tämä ydinreaktori, ja siitä voi tulla ongelmia. Emme tiedä, kuinka siinä heidän kokeissaan tulee käymään, mutta tämä on sellainen demonstraatio, joka varmaan lähipäivinä, lähiaikoina tullaan näkemään. Mikä se tarkoitus sillä on? Mikä se, no, mikä se on juuri tämä demonstraatio. Se on Putinin kieltä. Putin haluaa niin kuin osoittaa, että meillä on, millä taistella, jos tarve vaatii. Ja tämmöiset Burevestnikit, sen varsinainen venäläinen koodi on 9M730 ja NATO tuntee sen SSCX-9 Skyfall-ohjuksena. Niin tämmöiset kerta kaikkiaan pitäisi kieltää. Yhdysvallat kehitteli 1950-luvulla tällaisia ohjuksia ja luopui niistä, koska ne on epävarmoja, ne on saastuttavia. Tuommoinen ohjus jättää radioaktiivisen hiukkasjäljen peräänsä, kun se menee. Siitä tulee siis sellaisenaan, kun se lentää, niin päästöjä. Ja tavanomaisilla ohjuksilla päästään samaan tarkkuuteen nykyään. Ei tuommoista tarvita mihinkään. Ja sen takia se on poliittinen demonstraatio, kun se ohjus laukaistaan. Mm. Mutta onko sulla tietoa, että ne on valmistelemassa tätä koetta? Kyllä, siis tämä ohjus on jo otettu, tuotu kuljetussäiliöllä sen laukaisukiskon eteen. Ja kyse on nyt vain siitä, että koska sää on semmoinen niin suotuisa, että siellä arktisissa olosuhteissa voidaan laukaista tämmöinen ohjus Barentsin merelle. Eli onko tämä siis nyt tarkennan vielä, että ymmärrän oikein, niin Venäjä valmistelee siis ydinohjuskoetta? Kyllä. Täsmällisesti juuri näin. Selvä. Niin kysyn vielä semmoisen, että mitä sitten jos Venäjä käyttää tätä taktista ydinasetta tuolla Ukrainassa, mitä se nyt monen kertaa on uhannut, niin onko se semmoinen asia, että sitten USA puuttuu sotilaallisesti sotaan? Yhdysvallat nostaa sitten välittömästi omien ydinasejoukkojensa valmiutta yhdellä tai kahdella pykälällä. Se on 5 eri astetta. Ja saman tekee Ranska ja saman tekee Britannia. Sen seuraukset ovat arvaamattomat, koska se pilvi sitten liikkuu tuulista riippuen minne tahansa, ja näin ollen siitä räjäytyksestä tulevat kärsimään sitten myös todennäköisesti eurooppalaiset jossain määrin. Et siitä seuraa uusi Tšernobylin katastrofi, ja sen jälkeen on jotakin pakko tehdä. Luulisin näin, että liikkeelle lähtevät kenraalit. Siinä vaiheessa voi olla Suomi tai Helsinki, ehkä Viini tulee olemaan korkeiden upseerien tapaamispaikka, missä pidetään sellainen enemmän tai vähemmän ei-julkinen kokous, jossa rajataan, että eskalaatio ei pääse käyntiin, että annetaan venäläisille mahdollisuus selittää, mitä tapahtui ja miksi, ja varmistetaan se, että puolin tai toisin ei mitään kostotoimia järjestetä. Ja ehkä se menee, se voi mennä kyllä tähän. Mä en ollenkaan lähtisi tätä sulkemaan pois, kun nyt tietää tämän Venäjän presidentin mielenlaadun. Se on niin ennustamaton. Niin. Onko tämä nyt vielä tämä liikekannallepano tässä, niin onko se semmoinen asia, joka, tai kysytään enemminkin näinpäin, että miten paljon se lisää todennäköisyyttä sille, että tämä Ukrainan sota siitä leviää naapurimaihin? Ukrainallahan on itsellä suuri reservi. Heillä on 900 000 miestä on koulutettu reservi. Ainoa, mitä heiltä puuttuu, niin aseita, ja niitäkin on sinne tullut niin Euroopasta, NATO-maista kuin ei-NATO-maista, ja myöskin Yhdysvalloista, enemmän kuitenkin Euroopasta, niin Ukrainan sietokyky kestää tätä hyökkäystä, kasvaa sitä mukaan, mitä enemmän Eurooppa auttaa Ukrainaa. Ja minä olen ymmärtänyt, että Eurooppa ei anna Ukrainan hävitä tätä sotaa. Ja vaikka Putin saisi sinne rintamalle 300 000 sotilasta, niin se ei takaa hänelle ylivoimaa eikä voittoa.
Ja se tulee varmaan olemaan se ensi talven opetus sitten. Näemme jossain joulun vaiheilla, että minkälaisia Itämaan viisaita tietäjiä Kremliin ilmestyy. Vieläkö Putin on presidentti silloin? Hyvä, kiitoksia tästä puhelusta Euroopan sotahistorian dosentti Markku Salomaa. Kiitoksia vain. Hyvää päivänjatkoa.